Peri! Hei Peri, pysähdy! Joo, tuu sit hakee meidät 3. Okei, 3. Jep. 3. Hyvä, pitäkää hauskaa pojat. Jep. Moro! Moro! Me kuvataan kaikki kauhu. Jes, moikka! Moro! Moi! Moi! Oh no! Nyt on 3. Yölläkö? Kassupullon korkki otta säkelsi, yeah! Otta säkelsi aluspajan helma muota jo veisi lentävä poli. Mä kuvaan nytten. Mitä me... Minne me nyt... Ai. Nyt tää on kyllä vaarallista. Mitäs me nytten? Joko se kamera on päällä? Miksi me sanottiin, että 3, hei? Mitäpä? Kyllä mä kuvaan nyt. Miksi te sanoitte, että... Miksi me sanottiin, että 3? Kello on yhden 3 yöllä. Kello on nyt 10. Ootko tosissaan? Onko? Hei, mitä siellä? Täällä on ollut näköjään hevosia. Miksi me edes tultiin tänne? Mä kysyn toisen kysymyksen. Mä oikein tiedä. Tää ei oo hauskaa enää kauaa. Hei! Mä yritän mennä tänne päälle. Miksi? En mä tiedä, mä yritän. Hei, jätkä relaa. Relaama. Tää on traktori, ui juma. Oi! Hei, onko se kiinni tossa juma? Eikö se ole kiinni tässä? Se on kiinni. Niin, se on kiinni. Tää on kyllä syöpää. Niin onkin, aivan. Vittu täällä olis jotain. Mikä tää? On tää pellomultti. Hei nyt vittu. Mitä? Miten vittu tuolla joku maski perkele? Varovasti täältä pois, nimittäin tää kärry liikkuu perkele. Mulle tuli WhatsAppissa viesti, noniin. Varovasti, jumalauta. Ja me... Tää paikka on, mennäänkö pois? No, mä katson vielä, että vittu tässä on isot renkaat. Ei, missä tää on? Täällä on pyöriä, mä oon täällä. Missä? On siellä. Täällä. Ei sä varmaan päästä. Ei päästä. Kyllä mä tässä. Minulla on ihan... Kyllä täältä päästään. No niin, Tutkitaan noita muita taloja. Täällä on Veena! Jumalauta! Juon, minä tykkään olla kännissä. Juon, minä tahdon heilua hulluna humalassa. Hei! Joo. Ui juma, täällä on joku veriämpäri! Kato, täällä on joku veriämpäri. Niin, siltä roikkuverta. Että tää on tällainen, täällä on joku saappi, me löydettiin. Mä en oikeesti... Hirveesti renkaat, mä panen joku autotalli. Niin. Joo! Jumalauta! Mikä Nyt me päästiin tänne sisälle vihdoin, tuossa oli toi valojuttu. Tonne ei... Täällä on joku moottori, en halua koskea, please. Hei mittari! Tää on päällä tää moottori. Ok. Pakko mennä konshakkiin. Mä en tiedä, katsotaan vielä vähän sen. Ok. Koska nyt munkin maha oikeesti möyrii, koska nyt oikeesti mä en edes huija, tää ei oo mikään meidän mökki, vaan siis niinku nyt me oikeesti niinku... Tää ei oo mikään vitsi. Mikä se äskeinen ääni oli? Täällä oli, mä en äsken kuvannut, täällä oli yksi ääni, mä en oo menossa tonne. Katsotaan jotain muita vaikka, mut mä en oo menossa tonne. Älä avaa tota. Täällä on joku moottori. Kato. Ajettu! No ei oikeesti. Hei. Tää on joku outo moottori. Mikä se on? Lähdetään vittuun täältä. Joo. Äkkiä pakko. Mä en halua. Mennään kattoo tätä toista taloa. Mikä tää? Oletko kuvattu? Siis joo, mutta me just niin kuin huomattiin, niin kuin, että me ei olla käyty kattoo tätä kunnon taloa tuolta vielä. Että me... Mutta voitte editoida sitä sitten. No me katsotaan toi yksi talo tuolta vielä, niin me... Joo. Tää on nyt tää kuvattu, kun mä tuun hakeen teidän. Joo. Niin, et me haluttais katsoa vielä toi juttu, kun me osataan editoida. Okei, no selvä, käykää katsomassa se, niin kaikki ok. Joo, pysy siinä vaikka. Joo, mä siis oikeesti unohdin äsken. Nyt
Joo, siis mä äsken unohdin justiin niinku kuvata aidolla kameralla. Joten mä laitoin nyt aidon kameran tähän, että sä voit tulla katsotaan tää vielä uudestaan. Mun mielestä täällä oli jotain. Ei noi ollut mitään. Okei, ei mitään. Tää on joku pappu. Moro. Moro, tylsä poli. Sori, että tästä tuli tämmönen videotube, mutta no. Hei, missä vitussa sä nyt oot, hä? Hei! Missä se on? Missä se on? Hei! Häh? Pilvet on niin saamari. Se tuli vielä, kello on kohta 4. Hei, täällä on joku hylätty auto, Saamer. Mä nähtiin tää äsken vasta 4, mä en katsoo sitä kuvaa. Tässä on nää kiinni. Varo! Saatana mennä pakoon tonne! Jumalauta äkkiä! Äiti! Äiti, ootko kunnossa? Sä tiedät. GPS. Mulla ei ollut edes kännykkä, hei. Laita... Voiko? Oi kamera. Ei täällä ole avainta! Jätetään sitten. Ei se nyt hirveesti auta. Hei! Mä